Onko sä koskaan törmännyt sellaiseen kysymykseen, että mitä sä haluat tehdä isona? Tässä pohdin, että niin kuin mitä se edes tarkoittaa se isona, että onko se joku, onko 18-vuotiaana isona vai onko 25-vuotiaana isona? Ja tarkoitetaanko sillä vaan työtä vai mitä sillä tarkoitetaan? Ja miten sitä edes voisi tietää, mitä haluaa tehdä isona, kun maailmahan on täynnä tuhansia erilaisia harrastuksia ja ammatteja. Ja eihän niitä kaikkia voi tietää. Eihän mulla esimerkiksi, vaikka yläasteella, niin eihän mulla ollut hajuakaan mistään muista töistä kuin niistä, että missä mä olin ollut kesätöissä tai koulun kautta jossain työharjoittelussa tai mitä porukat teki työkseen. Mun nimi on Oskari ja ainakin silloin, kun mä olin yläasteella, niin piti ruveta, tai silloin mä muistan, että ekan kerran törmäs siihen kysymykseen, että mitä te haluatte tehdä sitten työksenne. Ja ei mulla ollut mitään hajua, mitä mä haluan tehdä työkseni, ja mä en ollut mikään hirveä koulumenestyjä, niin sitten tiesin, että lukiossa en ehkä pärjää. Ja päädyin menemään ammattikouluun ja opiskelin silloin ravintolakokiksi, ja en mä silloinkaan ajatellut, että mä haluan tehdä sitä, että niin kuin koko ikääni tai välttämättä yhtään. Mä ajattelin vaan niin kuin sillä lailla käytännönläheisesti, että ainakin mä saan sitten tehdä ruokaa. Eihän sitä silloin niin kuin nuorempana ajatellut mitenkään elämää sellaisena niin kuin hirveän suunnitelmallisena, tai ainakaan mä en ajatellut, että asioita vaan niin kuin teki ja tapahtui. Ja mä juteltiin Mathilda ja Roopen kanssa, ja niillä oli aika samanlaisia kokemuksia näistä asioista, että asioita vaan ruvetaan tekemään. Ja niiden tekeminen vaatii sellaista sinnikkyyttä, että uskoo siihen omaan tekemiseen ja epäonnistumisista huolimatta jaksaa tehdä. Mä olen Mathilda Tolvanen, asun täällä Lahdessa ja tällä hetkellä olen töissä tuolla Villähteen alakoulussa koulunkäynnin ohjaajana. Ja vapaa-ajalla kiipeilen niin paljon kuin mahdollista. Mä olin 22 olisinko ollut, kun sitten pikkuhiljaa mä palailin Suomeen. Tietty aina yhden maan välissä tulin käymään Suomessa. Se oli sellaisia muutaman kuukauden reissuja ulkomaille ja sitten tulin hetkeksi kotiin Suomeen ja sitten taas jonnekin muualle. Ja sellaista muutaman vuoden tuli eletty sellaista matkalaukkuelämää. No sieltä mä sitten palailin justkin sen joogan takia, tai sieltä kun mä palasin vikalta reissulta Suomeen, niin kävin Helsingissä yhden sellaisen pienemmän joogaohjaajakoulutuksen. Ja sitten seuraavana keväänä sellainen joogaohjaaja, kenen tunnel mä kävin Losissa, niin se järjesti Valilla joogaohjaajakoulutuksen. Ja mä sitten läksin Valille. Olin siellä reilu kuukauden. Samoilin hetken yksinäni ja sitten kävin sen joogaohjaajakoulutuksen ja sitten mä palasin Lahteen ja ohjasin joogaa toiminimellä. No työnteon mä aloitin jo 15-vuotiaana. Silloin aloitin mallin työt. Kävelin mallitoimiston sisään ja kysyin, että olisiko niillä mulle töitä ja niillä sitten olikin töitä. Ja sitten olin silloin vielä ysiluokalla, niin kävin ysiluokan ihan kunnialla loppuun, mutta sitten heti sen jälkeen kesällä lähdin Tokioon ja vietin siellä kesän. Sitten mä aloitin lukion, mutta alkoi tulla sen verran töitä ulkomailta mallintöihin liittyen, että lukion käyminen ei onnistunut siinä kohtaa, niin aloin tekemään töitä. Tälleen niin kuin aikuisena mä ajattelin, että kyllähän se peruskoulun käyminen on tosi tärkeetä. Sitten joskus, kun löytyy ehkä se juttu, mitä haluaa opiskella tai mitä kiinnostaa, niin kyllä sieltä saa sellaisen niin kuin sen pohjan siihen, että sitten kun rupeaa vaikka aikuisena vasta opiskelemaan, niin ei tarvitse tavallaan niitä perusjuttuja alkaa alusta, kun muut jo opettelee ihan niin kuin niitä muita juttuja. Ja oma kokemus niin kuin opiskelusta esimerkiksi on ollut se, että sitten vasta niin kuin aikuisia, kun löysi sen oman jutun tai niin kuin vähän päälle pariskymppisenä löytyi sellainen juttu, mikä mua kiinnostaa,
niin sit sen opiskelemisestakin tuli tosi kiinnostavaa, koska se motivoi. Ja Roope kertoi ihan samanlaisen kokemuksen omasta elämästään. Olen Roope Tonteri. Olen metsäpalveluyrittäjä, entinen lumilautailija. Tulen maailmalta, olen rantautunut takaisin tänne kotikyliin ja nyt kohta pitelen omaa torppaa täällä. Ennen näitä mettähommia, niin mähän olin joku ehkä 15 vuotta maailmalla, kiersin lumen perässä, tein lumilautailu hommia. Sehän oli semmoinen niin kuin elämäntapa lähinnä, josta tuli sitten ammattia. Ja sitten ehkä viimeisinä vuosina se oli vaan sitä ammattia ja kun oli velvollisuuksia, niin ne piti hoitaa, mutta sanotaan, että aikansa kutakin ja kyllähän se, vaikka reissaaminen ja tuommoinen näyttää hienolta, niin kyllähän se sekin on puuduttavaa, että nyt on kyllä ihan nättiä olla maailman menoista niin yksin tuolla metässä oikeastaan, että sanotaan, että kontrasti on aika vahva, miten on elämä muuttunut. Miten nyt lumilautailijaksi päätyi, niin tietenkin eka alkoi joskus 4-vuotiaana aloin laskeen suksilla ja sitten joskus, en muista, joku 10-vuotiaana on varmaan sanonut äitille, että musta tulee lumilautailija ja kai ne on vähän naureskellut, että joo joo. Ja sitten ehkä vähän vanhempana se on ihan niin kuin omassakin muistissa, että sanoin, että unelma olisi voittaa Purton European Openia. Siihenkin oli vähän silleen, että no joo, että poika puhuu vaan. Mutta sitten kuitenkin on niin semmoinen kovapäinen ja se on ollut asia, mitä on halunnut tehdä ja se on tuntunut omalta, niin siihen on sitten käytetty kaikki vanhempien rahat ja omat ja kaikki vapaa-aika on niin kuin nuoruudessa mennyt lumilautailuun ja skeittaamiseen. Että siinä tietenkin sitten koulunkäynti ja kaikki muu ehkä kärsi vähän, mutta näin jälkikäteen ajateltuna, niin lumilautailua ei pysty enää alkaa tekemään, että nyt on hyvä aika näin vanhempana sitten vaikka opiskella, mutta se on, siinä on tietty aikaikkuna, kun voit olla lumilautailija, niin se oli aivan oikea päätös silloin. Kouluhistoria on sieltä nuoruusvuosilta semmoinen, että ei paljon kiinnostanut, että olin aika semmoinen villitapaus ja on erotettu koulusta ja Ei oikein läksyt maistunut. Aika vähän mä loppupeleissä kuitenkaan niin kun sit ne tehtiin sitten väkisin ne asiat. Itkettiin ja tehtiin läksyjä ja tolleen. Aika vähän niin kun sitten mitään lintsasin tai tolleen, että kun täältä maaseudulta lähti kouluun, niin se oli aika vaikea hävitä tuossa matkalla, kun bussiin hyppäsit. Että kyllä se, niin kun, se koulu hoidettiin, mutta oishan se voinut ehkä hoitaa paremminkin, mutta sitten niin kuin peruskoulun jälkeen kuitenkin kävin matkailupalveluiden tuottajaksi, mutta sekin oli ehkä niin kuin lumilautailu eellä, kun se oli Vuokatissa se koulu, missä oli sitten lumilautalukion linja. Ja sitten oli niin kuin sitä kautta tuli mentyä sinne, mutta sitten kun alkoi toi mettähomma kiinnostamaan, niin sitten ihan omatoimisesti hakeudun vielä opiskelemaan metsäpalveluiden tuottajaksi. Ja se olikin sitten semmoinen koulu, että mä vähän kyselin, että voisinko mä olla täällä vähän pidempäänkin, että kun kerrankin maistuisi koulu. Mutta se on ehkä itsestä niin kuin tajus sen, että sitten kun löytää sen niin kuin oma homman, mikä kiinnostaa, niin kyllä siihen sitten voi istua siellä koulun penkilläkin, että jos ei se ole sellaista pakkopulla. Olihan siinä se, että toki että oppii tekemään ruokaa, mutta vaikuttihan sen mun päätökseen mennä ravintolakokkilinjalle se, että mun kaverit meni sinne. Ja se jotenkin tuntui helpommalta mennä paikkaan, uuteen paikkaan, missä on edes jotain tuttua. Mä oon ollut koko elämäni sosiaali- ja terveysalalla töissä ja päädyin sinne itse asiassa ihan sattumalta. Ja joskushan se sattuma saattaa olla vaikka harrastus, minkä kautta sä rupeat harrastaa jotain ja sit sä alat kiinnostua siitä enemmän. Mitä mieltä oot? Tarviiks töissä käymisestä tykätä? Mä itse siinä vaiheessa, kun muutin mun vanhempien luota pois ja omaana ensimmäiseen asuntoon, niin siinä vaiheessa tajusin, että niin kuin sieltä vanhemmiltahan mä olin saanut sen kuvan ja suhtautumisen työntekoon. Että onko se sellainen juttu, mistä voi nauttia ja tykätä, onko se aamulla kiva mennä töihin vai onko se ihan syvältä. Ja siitä tullaan ehkä sellaiseen niin kuin
työn merkityksellisyyteen tai merkityksellisyyden tunteeseen, mitä voi saada töistä. Sitä voi saada harrastuksista ja muistakin itselleen tärkeistä asioista. Niin kuin lumilautailussa ja mettähommissa yhdistyy paljon, että kyllähän tämä on vähän niin kuin elämäntapa. Että mä saatan olla 8 tuntia töissä, ajalla tähän kotiin ja miettiä, että mitä sitten tekisi. Mä ajan tuohon 5 kilometrin päähän omalle palstalle tekemään mettätöitä. Että kyllä se niin kuin, sanotaan, että monesti kohtaa sitä, niin kuin, että sä oot aina töissä. Mutta se ehkä näyttäytyy monelle, että mä oon aina töissä, mutta sitten se on toisaalta myös niin kuin terapiaa, että mä menen vaikka raivaamaan omaa mettä, mutta mulla ei ole mikään kiire siellä. Ei sen tarvi olla huomenna valmis. Ja mä käyn kattelemaan ja istuskelen siellä vetässä ja kuuntelen lintuja ja käytän sitä myös virkistystarkoituksiin. Että kyllähän se lumilautailu oli ennen semmoinen, että kaikki pyöri sen ympärillä, niin kyllä nyt pyörii noiden pöllejä ja puitten ympärillä kaikki. Sitten nykyisessä työssä niin ihmisten kanssa työskentely olisi tietysti mallin työtkin tosi sosiaalista työtä, mutta nyt pääsee vähän eri lailla ja pääsen tuomaan omia muitakin vahvuuksia kuin mun kasvojani siihen työhön. Että, no sitten tämä nykyinen työ, niin koen, että se on paljon merkityksellisempi, että mä joka päivä näen, miten noi nuoret hyötyy siitä, että mä oon siellä niille läsnä ja aina näkee sellaisia pieniä kehityksiä niissä muissa henkilöissä, kenen kanssa työskentelee. Se on siinä tavalla antoisampaa kuin mitä toi mallin työ. Tosi vaikea antaa niinku neuvoja, että mitä pitäisi alkaa nuoren tekemään. Ehkä tärkeintä on se, että ajattelee, että miltä se tekeminen tuntuu. Että kyllä mä näen, että eihän nämä nyt aina ehkä ole sellaisia hommia, mistä saa eniten rahaa ja olisi ehkä kannattanut sijoittaa eri tavalla, mutta jos ei aamulla ärsytä lähteä töihin, niin se on jo aika paljon. Niin semmoisen ohjeen mä antaisin, että yrittää hakeutua semmoisiin hommiin, mitkä on niin kuin, tuntuu omalta ja sinne on mukava mennä sinne työpaikalle ja tehdä niitä hommia. Jos mä ajattelen, että mitä mä oon oppinut mun elämän aikana, mä oon nyt 37, niin varmaan sellainen tärkein juttu on se, että oppinut hyväksyä itsensä sellaisena kuin on ja kelpaa itselleen ja on välillä mukava viettää aikaa itsekseen. Mä oon oppinut itsestäni sen, että silloin kun aletaan jotain tekemään, niin sitä tehdään täysiä ja ehkä vähän liiankin täysiä, että pitäisi enemmän oppia. Sanotaan, että tämä on vielä oppimisen matka, niin oppia niin kuin ottamaan itselleen aikaa sellaiseen niin kuin rentoutumiseen. Et se on vähän, että silloin kun tehdään täysin ja silloin kun levätään, niin levätään täysin. Ja sitten kun nukutaan, niin nukutaan lyhyesti ja sikeesti ja mahdollisimman tehokkaasti. Et liikaa ehkä on sellaista niin kuin tehokkuuden hakemista, että vaikka niin kuin mettähommissakin, niin ei tarvitse kellokorttia paljon leimailla, että jos maanantaina tuntuu, että tänään ei maistu ja sataa kaatamalla vettä, niin ei ole pakko lähteä. Että osaa sitten niin kuin jäädä kotiinkin, mutta sitten tietää sen, että sitten ollaan vaikka viikonlopputöissä. Mutta tämä on vielä semmoinen itsensä opettamismatka ehkä. Että ikinä ei tulla valmiiksi ja naapuri polttopuuyrittäjäkin sanoi, kun mä ensimmäisenä vuonna aloin, että pitäisi kehittää tätä ja sitten se vaan sanoi, että älä noin nopeasti kehitä niitä, että sitten kun se sun klapitehas on täydellinen ja kaikki toimii tosi hyvin, niin sitten sä lopetat. Että aina pitää olla jotain niin kuin kehitettävää ja sellaista, että se pysyy mielenkiintoisena homma. Itsenäistymistä. Englannin kielen taitoa, mitä en koulussa jaksanut opiskella, niin sitten huomasikin, että ei hitsi, nyt pitää oikeasti osaa tätä kieltä puhua. Mutta
en mä niinku koe, että mulla oli missään kohtaa vaikeuksia olla yksin ulkomailla, että siihen sitten jotenkin tottu. Ja sitten olihan siellä sitten aina siellä ulkomailla toimisto, minkä luo voi mennä pyytää apua ja ei ollut koskaan yksin. Mutta kyllä piti itsenäistyä ja olla rohkea ja luottaa itseään ja yrittää pysyä oikeilla raiteilla siellä ulkomailla. No just se näkyi silleen, että noi koulussa en ollut paljon äänessä. Mulla oli ehkä 1-2 hyvää ystävää, kenen kanssa mä hengailin, mutta koulussa mä olin ehkä vähän sellainen, just en niin luottanut tai uskonut itteeni ja sit yritin vähän olla siellä taustalla, ettei muun kiinnitä huomioon. Mutta sitten yhtäkkiä mä olinkin just se huomion keskipiste, niin sitten piti päästä siitä eroon. Ja no, reissaaminen ylipäätään on avartavaa ja pitää just luottaa itteeseen ja uskaltaa mennä yksin ja liikkuu yksin uusissa paikoissa. Niin mallin työssä oli parasta mun mielestä ehkä se matkustelu, että pääsi näkemään uusia paikkoja ja siellä sitten taas tutustuu uusiin ystäviin, mistä mulla on vieläkin hyviä ystävyyssuhteita näistä ystävistä, ketä on eri maissa tapaillut ja siellä oli aina oli eri työt oli ihan erilaisia ja lokaatiot oli makeita ja ei tylsistynyt. Mä ajattelen, että elämässä on tosi tärkeää välillä pysähtyä. Se pysähtymisellä mä tarkoitan sitä, että välillä pysähtyy ainakin niin kuin mielessään pohtimaan, että mitä mulle kuuluu, miten mulla menee, mitä mä ehkä toivon tulevaisuudelta mun elämässä, mitä mä oon oppinut, ylipäätään mitä on mielen päällä. Ja sellaisten asioiden pohtiminen on mielestäni tosi tärkeää, että miksi mä teen asioita niin kuin mä teen. Teekö mä jotain valintoja sen takia, että kaikki muutkin mun kaveriporukassa tekee. Tai että joku mun ihailema ihminen tekee asioita näin, niin sitten mäkin rupeen haluamaan samoja asioita. Onko ne oikeasti mun valintoja ja mun haluja ja unelmia vai just sen kaveriporukan tai joidenkin siistien tyyppien. Mä pyydän, että mieti hetki, että mikä sun elämässä on kaikista tärkeintä tai mikä sulle on kaikista tärkeintä. Roopen kanssa kun juteltiin, niin hänenhän oli intohimona se lumilautailu ja hän kertoikin, että eihän hän ajatellut sitä lumilautailua, niin kuin, että tästä tulee hänen työ, vaan hän tykkäsi siitä vaan niin paljon, että piti päästä laskemaan. Mä mietin tätä kysymystä tuossa aamukahvilla, että mikä on elämässä tärkeintä, niin sanotaan, että ulospäin se varmaan näyttäytyy, että se on työnteko. Mutta sitten kun mä pohdin sitä tuossa oikein, niin kyllä se kuitenkin perhe, mettä on tärkeä, koska sieltä saa elantoa ja siellä on hyvinvointia ja kaikkea. Ja sitten ehkä semmoinen niin kuin nykyaikana, että on turvallinen olo. Elämässä mulle on tärkeintä se, että olen onnellinen. Se, että työn ja vapaa-ajan välillä on sellainen kiva tasapaino, ettei se työ syö liikaa vapaa-aikaa. Mutta että on työ. Kyllä mä tykkään tehdä töitä, kun se työ antaa just sitä merkitystä siihen elämään. Mut harrastukset, kiipeily, että on koko ajan vähän jotain meneillään ja ihmisiä siinä ympärillä tekemässä mukana. Paljonhan me ollaan tässä puhuttu nyt työstä ja opiskelusta työtä varten. Mutta onhan elämässä muutakin tärkeitä asioita. Ja esimerkiksi just harrastukset, ystävät. Sellaiset asiat, mitkä tuo sulle hyvinvointia. Tai mistä sä saat, mistä tulee hyvä olla, mitkä ei aiheuta ainakaan stressiä. Oletko koskaan miettinyt, mitä
arvoilla tarkoitetaan? Että mitä ne on ja mistä ne tulee? Tippuuko ne jostain taivaalta? Vaan sitten joskus, kun on keski-ikäinen ja sitten rupeaa puhumaan niistä. Vai miten ne niinku muodostuu? Mä itse ajattelin nuorempana, että jotenkin tylsä aihe, ei kiinnosta. Mutta sitten kun sitä rupesi löytämään merkityksellisyyttä itselleen tärkeistä asioista ja ne merkkasi jotain, niin sitten rupesi ymmärtämään myös, että mitä niillä arvoilla tarkoitetaan. Ja sitä, että se asia on mulle tärkeä ja se on sellainen asia, mihin mä kiinnitän mun valinnoissa huomiota. Oletko ajatellut esim. Ilmastoasioissa, mitkä nykyään paljon on uutisissa ja kaikessa mediassa puhutaan ilmastoon liittyvistä asioista, niin jos sä huomaat, että sellaiset asiat rupeaa olemaan sulle tärkeitä ja sä vaikka jätät ostamatta jonkun asian tai ostat sen sijaan jonkun toisen asian, joka kuluttaa vähemmän luontoa, niin mä ajattelen, että sehän on silloin, siitä on tullut sulle arvo, se on merkityksellinen, se merkkaa jotain. Kaveriporukkahan saattaa olla sellainen, mikä merkkaa sulle ja on tärkeä. Ja usein kaveriporukatkin on sellaisia, että siellä kiinnostaa samat asiat. Niin silloinhan se kaveriporukka niin kuin muodostuu samanlaisten arvojen äärelle tai ympärille, vaikka sitä ei ehkä ajattelisi. Mä törmäsin joskus sellaiseen sanaan kuin ammattiylpeys. Ja mä en edes miettinyt, mitä se tarkoittaa. Varmaan meni toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos ennen kuin mä menin sellaiseen paikkaan töihin, mikä merkkasi mulle paljon ja missä mä olin, musta oli siistiä olla siellä töissä ja se työ oli siistiä. Ja sit se aiheutti sen, että mä halusin tehdä sen työn niin hyvin kuin mä vaan osasin. Että mä voin tavallaan seistä sen takana, mitä mä teen ja mitä mä edustan tai niin kuin mitä työpaikkaa mä edustan. Ja mä ajattelin, että se tarkoittaa ammattiylpeyttä. Ja Mathildalla oli vähän samankaltaisia kokemuksia siitä asiasta. No, mallin ammattiylpeys on se, että tekee asiakkaan onnelliseksi. Sä teet sen työn, mitä sulle sanotaan. Oli se sitten kenkien esittely tai jonkun huulipunan esittely, mutta yrittää kantaa sen vaikka vaatteen hyvin päällä ja myydä sen tai tonne kuluttajille. Koulutyön ammattiylpeys. Varmaan olla oppilaille hyvä ja läsnä ja suvatsevainen ja antaa niille hyviä elämänohjeita. Kun mä olin ala-asteella, niin mä olin oikeastaan tosi ujo ja tällaisen videon edessä puhuminen olisi tuntunut tosi kaukaiselta ajatukselta. Mua pelotti ja ahdisti tosi paljon esimerkiksi jotkut esitelmät, mitä piti pitää luokan edessä. En tykännyt sellaisista tilanteista ollenkaan tai ylipäätään niin kuin huomion keskipisteenä olemisessa. Mutta sitten jotenkin kun kasvo, niin kun tuli vuosia lisää ja pikkuhiljaa alkoi saamaan sellaista itsevarmuutta, kun alkoi hyväksyä itsensä, niin sitten se rupesi tuntuukin ihan luonnolliselta ja ei enää ota sellaista vaikka nolostumista niin vakavana asiana. Pystyy välillä vähän nauraamaan vaikka itselleen. Ja Mathilda ja Roopella oli samanlaisia kokemuksia siitä, että ne oli nuorempana vähän aika erilaisia, mitä ne on nykyään. No en oikeastaan ennen kuin mä aloitin mallin työt. Mä pelasin futista nuorena, niin mulla oli aina joku verkkarit jalassa ja en käyttänyt meikkiä, enkä käynyt tyttöjen kanssa shoppailemassa koulun jälkeen. Mä olin aika sellainen tomboy alakoulussa. Sitten just mallin töiden jälkeen alkoi sitten enemmän miettiä. Niin, mä olin tosi ujo nuorena, mutta sitten siinä kun pitää olla
välillä monien kymmenienkin ihmisten katsottavana, niin rohkas mua näyttää itsestäni sellaisia ehkä uusia ulottuvuuksia. Ja kyllä, niin, vähän niin kuin näytteleminen, niin toi itsevarmuutta. Jos sanotaan, että jos nyt saisi tavata nuoren Roopeen ja antaa sillä elämäohjeita, niin en mä kyllä tiedä, muuttaisinko mä hirveästi mitään, koska se on tehnyt musta semmoisen niin kuin mä oon nyt, mutta ehkä yksi asia, mihin voisi kiinnittää huomiota, niin vähemmän baaria ja enemmän mettää, ja olisi ehkä kannattanut alkaa ostaa tuota mettää jo paljon aikaisemmin. Että se semmoinen niin kuin turha kuluttaminen pois ja olisi sijoittanut järkeviin asioihin, niin se on ehkä, mutta toisaalta sekin on sitä pitänyt elää sitä sellaistakin elämää. Ei tarvi nyt sitten miettiä, että lähtisi viikonloppuna hirveästi tuonne rellestymään. No jos teini-ikäinen itseni ei olisi tehnyt mallin töitä, niin varmaan sanoisin, että rohkeasti vaan tee eri juttuja ja me ulkomaille ja just kokeile eri asioita ja kuitenkin aina kaikille löytyy joku paikka. No siinä mielessä, että mä vielä teen välillä noita mallintöitä, niin mun pitää vähän katsoa, miltä mä näytän. Että ei voi ihan ehkä mäkkäriä vetää joka aterialla. Ja liikun jonkin verran, en tosin sen takia, enemmän just kiipeilyn takia. Musta on kiva laittaa välillä sellaisia outoja kuviakin someen ja näyttää itsestäni sellaisia puolia, mitä mä oikeasti oon. Mitä vaikka mun avopuoliso näkee aamulla, kun se herää. Tai mitä mun tosi hyvät ystävät näkee mussa. Niin, en mä ajattele mun ulkonäköä koko ajan läheskään. Arvottaako itsensä jotenkin vaikka niinku palkan mukaan? Että mitä enemmän mä saan palkkaa, niin sitä parempi tyyppi mä oon. Tai niinku mitä kalliimpia kamoja mulla on, vaikka vaatteita tai autoa tai muuta, niin sitä jotenkin arvokkaampi tai hyväksytympi mä oon ihmisenä. Silloin kun mä olin teini-ikäinen, ennen kuin mulla oli kokemus työelämästä, niin mulla oli ihan käsittämättömiä ajatuksia, että mitä mä sit aion saada palkaksi. Kyllähän niin kuin itsellä tässä yrittäjyydessä, kun on löytynyt niin kuin tämmönen oma homma, niin eihän se ole sitä, että tästä ihan hirveästi välttämättä heti tienaisi ja tekisi rahaa, mutta you need to spend money to make money. Ei mulle enää, tai ei oikeastaan koskaan ollutkaan. Että sen verran, että mä saan lasku maksettua ja vuokran maksettua ja sitten ehkä vähän jää säästöä, niin se kyllä riittää mulle. Että mä en hirveästi tuhlaille, niin en koe, että tarvitsen myöskään hirveästi rahaa. Mieluummin mä siinä työssä katson just sitä, että se on mukavaa ja vastaa omia arvoja ja mielenkiinnon kohteita. En kyllä itse rahan perässä, enkä kyllä silloinkaan, kun mä tein mallin töitä, niin en mä silloinkaan ollut sen rahan perässä. Olihan se kiva, että sieltä tuli aina sellaisia mukavia summia tilille, mutta en mä niinku rahan takia ole koskaan tehnyt töitä. Toivon, että tämä keskustelu herätteli sua ajattelemaan, että mitä sä haluut sun elämältä, mitkä asiat on sulle tärkeitä ja ehkä vähän erottaa, että mitkä on niitä kavereille tärkeitä juttuja, mitkä on sulle. Ja ennen kaikkea ole rohkea niiden omien toiveiden ja haaveiden suhteen, että ei tarvitse aina mennä sen kaveriporukan mukana tai jonkun ihaileman henkilön jalanjälkiä seuraten. Uskon niihin omiin unelmiin ja on valmis tekemään töitä niiden eteen. Se vaatii sitä pitkäjänteisyyttä ja sinnikkyyttä, että niihin omiin tavoitteisiin pääsee.
ja muista olla itsellesi armollinen ja antaa itsellesi positiivista palautetta.